elämästä, hopean sulattamasta. Anna kullat kuppiisi, hopean pikariisi. Nämä on kullat kuunikuiset. Päivän polviset hopeat, ison isoasta saamat. Tavoittavat tappelusta, minun läsnä ollessani. Piennä pieltäröijässäni, isän polven korkeusina, äitin varttina pituisina. Puhas Metsolan emäntä, metsän kultainen kuningas. Kuule kultaiset sanani, hopeaiset lauseeni. Kullalla mie kuikuttelen, hopealla houkuttelen. Käymäs kullan muteelle, hopean vajeukselle. Sinun on kullat karvaisemmat, sinun imemmät hopeat. Minun on kullat kuuleammat, hopeani hohtavammat. Käyten soasta käyty, uotellen ulkomailta, vetämät Venäjältä. Alttariian riitelevät,